Vaasan sataman ja teollisuusalueen välissä, siellä missä merituuli tuo mukanaan suolaisen, metallisen hajun, ja yö tuntuu aina vähän pidemmältä kuin pitäisi. Kari Lehto aloitti viimeisen työvuoronsa tietämättä, että yö tulisi viiltämään hänen elämäänsä kahti. 42 vuotta vanha, hiljainen ja sulkeutunut mies, sellainen, jota suomalaiset usein kutsuvat sanattomaksi, mutta luotettavaksi, oli tottunut öihin, joissa vain koneet puhuivat. Vanhat hydrauliikkajärjestelmät sihahtelivat, hihnat valittivat, metalli paukkui lämpötilan vaihdellessa. Se kaikki muodosti eräänlaisen sydämenlyönnin, joka sai teollisuusalueen tuntumaan elävältä tavalla, joka ei koskaan ollut täysin miellyttävä. Kari tiesi liikaa hiljaisuudesta. Hän tiesi, miten se voi piilottaa asioita. Ja sinä yönä hiljaisuus tuntui tavalla väärältä, kuin se olisi tarkkailut häntä takaisin. Kännykkä värähti takin taskussa. Ei nimeä, ei tallennettua numeroa. Kun hän vastasi, ääni oli matala, kylmä ja täysin vieras. Lopeta etsiminen. Et halua nähdä sitä, mitä löydät. Piippaus. Yhteys katkesi. Kari jäi seisomaan huoltorakennuksen takapihalle, jossa lumesta sulaneet vesilätäköt heijastivat rikkinäisiä LED-valoja. Pohjanmaalainen yö oli selkeä, taivaan ranta aavistuksen sinertävä, mutta jollain tavalla pimeämpi kuin tavanomainen. Hänen vatsansa kiristyi. Kukaan ei tiennyt, että hän selvitti Tommin katoamista. Kukaan ei ollut paikalla sinä yönä, kun Tommi lähti vuorostaan kotiin eikä koskaan saapunut. Mutta joku tiesi. Kari jatkoi kierrostaan, vaikka jokainen askel tuntui raskaalta. Vaasan teollisuusalueella oli oma rytminsä. Satamasta kantautuvat kolahdukset, etäällä ajavien rekkojen humina, meren tasainen hengitys. Mutta Karista tuntui, että jokin uusi ääni oli liittynyt joukkoon, sellainen, jonka hän ei vielä osannut paikantaa. Jokin epävakaa, epäsäännöllinen, kuin ihmisen hengitys koneiden seassa. Hän kulki varastohallien välistä, lumikinosten ohi. Puut olivat harvassa, mutta niiden tumma siluetti toi pimeyteen omituisia raitoja. Täällä sanottiin usein, ettei koskaan pitäisi kulkea yksin yön metsäkaistaleiden vierestä. Ei siksi, että siellä olisi jotain yliluonnollista, vaan siksi, että yksinäinen mieli alkaa kuulla liikaa. Kun hän lähestyi valvontarakennusta, hän näki Aino Koskisen odottavan oven pielessä. Aino oli hänen esimiehensä, suorapuheinen, mutta rehellinen nainen, jonka olemuksessa oli tavallisesti pohjalainen vakaus. Tänä yönä sitä ei kuitenkaan näkynyt. Kari, Aino sanoi hiljaa. Voinko puhua sinulle? Kari huomasi, ettei Aino edes yrittänyt näyttää rennolta. Hänen kätensä olivat tiukasti takkinsa taskuissa, kuin hän olisi piilottanut ne vapin alta. Olen kuullut juttuja siitä, että kyselet Tommista. Aino jatkoi, katse tiukentuen. Joku joutuu kysymään. Kari vastasi lyhyesti. Kukaan muu ei edes yritä. Aino puri huultaan. Sitten hän sanoi sanat, jotka jäivät soimaan Karissa kuin metallin kolina tyhjässä hallissa. On asioita, joihin ei kannata koskea. Tommi, hän oli sekaantunut vääränlaisiin ihmisiin. Hän ei kertonut sinulle vai kertoi. Kari mietti, mitä sanoa. Tommi oli kerran, vain muutamaa päivää ennen katoamistaan, maininnut ryhmän nimeltä Veljesi. He tapasivat vanhoissa, käyttämättömissä varastoissa metsien laidoilla, paikoissa, joissa kukaan ei kulkenut öisin. Tommi oli puhunut heistä kuin olisi pelännyt sanojaankin, kuin jokainen maininta olisi rikkonut jonkin hiljaisen sopimuksen. Kari ei ehtinyt vastata ennen kuin Aino lisäsi hiljaa. He eivät ole tavallisia harrastajien kerhoja, Kari. Heillä on valtaa täällä, liikaa valtaa. Kari tunsi ihon nousevan kanan lihalle takin alla, vaikkei tuuli ollut edes kylmä. Hän ei ollut tottunut pelkäämään, mutta nyt jokin hänen sisällään alkoi liikkua, kuin ensimmäinen varoitus ennen lumimyrskyä. Ja yön koneet jatkoivat hidasta, kivuliasta liikehdintäänsä, kuin nekin odottaisivat, mitä Kari aikoi tehdä seuraavaksi.
Kari jatkoi kierrostaan, mutta tavanomainen reitti tuntui muuttuneen. Hän oli kulkenut nämä samat hallien välit 30 kertaa viikossa lähes 10 vuoden ajan. Ja silti nyt jokainen nurkka tuntui vieraalta. Se ei ollut vain se uhkaava puhelu. Ei Ainon painostunut katse, vaan jokin syvempi, hiljaisempi, kuin teollisuusalue olisi muuttunut tarkkailevaksi olennoksi, joka hengitti hänen askeltensa tahdissa. Pohjanmaan tuuli kuljetti mukanaan merenkosteaa tuoksua, mutta se ei saanut häntä rauhoittumaan. Hän huomasi valon välähdyksen kauempana, vanhan varastohallin suunnassa, hallin, joka oli poistettu käytöstä jo vuosia sitten. Sinisiä välähdyksiä, nopeita ja epäsäännöllisiä, kuin joku olisi yrittänyt huomaamattomasti valaista sisätilaa taskulampulla. Kari kiristi tahtia. Hallin ovi rauttui hieman tuulen mukana, ja siitä loisti himmeä valo. Hän oli juuri astumassa lähemmäs, kun jokin liikahti pimeässä käytävän päässä. Sinä taas täällä, kuului matala ääni. Aino seisoi varaston kulmalla, kädet takin taskuissa, kasvot varjoissa. Hänen hengityksensä höyry nousi ilmaan, vaikka pakkanen ei ollut edes kovin kireä. Se kertoi hermostuneisuuden. Miksi valot ovat päällä tuolla? Kari kysyi ja nyökkäsi halliin päin. Aino ei vastannut heti. Kun hän lopulta puhui, äänessä ei enää ollut tiukkaa esimiehen sävyä, vain pelko. Älä mene sinne, Kari. He ovat sisällä. He? Kari toisti. Veljesilta. Sana putosi maahan raskaana kuin märkä lumipaakku. Sinä et ymmärrä, millaisessa asiassa Tommi oli mukana. Kari ei vastannut, sillä jokin hallin sisällä liikahti. Rasahdus, metallin kolahdus, hiljainen huokaus. Hän tunsi ihon kiristyvän selkää pitkin, mutta otti silti askeleen ovea kohti. Kari, älä, Aino sanoi matalalla, kiireisellä äänellä. Minä olen pitänyt heille silmää täällä. He pakottivat minut. Pakkohan minun oli. Jos en olisi suostunut, minulle olisi käynyt kuten Tommille. Kari kääntyi katsomaan häntä. Aino oli tunnettu vahvuudestaan, mutta nyt hänen silmissään oli jotakin murskattua. Mitä he tekevät hänelle? Kari kysyi hiljaa. Aino avasi suunsa, mutta ääni katkesi. Hän ravisti päätään. Sitä et halua nähdä. Kari pohti hetken, vain hetken, ennen kuin tarttui ovenkahvaan ja työnsi sen auki. Metallinen ovi narisi vastalauseena kuin yrittäen varoittaa häntä. Hallin sisällä oli hämärää, vain pari heikkoa työvaloa roikkui katon rajassa. Niiden kylmävalkoinen loiste sai varjojen reunoihin sinertävän sävyn. Lattialla oli tuoreita lumijälkiä, jotka johtivat syvemmälle varastoon. Ne eivät olleet työsaappaan jälkiä, enemmänkin raskaita, leveitä, säännöllisiä askelia. Ryhmäjälkiä. Samassa hän kuuli sen. Vaimea, tukahdutettu äännähdys, kuin joku yrittäisi huutaa suu teipattuna. Kari jähmettyi. Hän tunsi verensä jyskyttävän korvissaan. Silloin valon reunassa näkyi 3 hahmoa. Mustiin toppatakkeihin pukeutuneita miehiä, kasvot suojattuina tummilla maskeilla. He raahasivat jotakuta lattiaa pitkin. Kari näki takin ensin, sinivalkoinen huomiotakki, jonka hän oli nähnyt Tommilla lukuisia kertoja talviyövuoroissa. Tommi, Kari kuiskasi. Yksi miehistä pysähtyi. Hänen päänsä kääntyi hitaasti kohti Kari Lehtoa. Maskin tyhjä katse heijastaen valoa kuin kuolleet silmät. Kari teki virheen. Hän perääntyi. Se riitti. Mennään, kuului oven takaa. Aino seisoi nyt täysin avonaisessa käytävässä. Kädessään radiopuhelin, jonka punainen valo välkkyi. Hän näytti siltä, että olisi valmis joko auttamaan tai pettämään. Eikä Kari pystynyt päättämään kumpi. Yksi maskimiehistä astui askeleen eteenpäin, teräksinen saha kädessään. Sen moottori pärähti käyntiin, täyttäen hallin kylmällä, tärisevällä äänellä. Sinä olet nähnyt liikaa, mies sanoi matalalla, rikkinäisen äänen läpi suodattuneella suomella. Kari tunsi, että jokin hänessä napsahti, ei pelko, vaan päätös. Sahan korvia repivä ujellus täytti varaston kuin olisi repinyt ilmaa rikki. Metallinen värinä kulki lattian kautta Karin jalkoihin,
mutta hän ei vetäytynyt. Pelko ei enää puristanut häntä, se muuttui joksikin muuksi, joksikin teräväksi ja polttavaksi, lähes rauhalliseksi. Hän näki Tommin puoliksi tajuttomana, kasvot kalpeina, silmissä sekava pyyntö. Näky iski johonkin syvälle, paikkaan, jossa suomalainen sisukkuus syttyi kuin kipinä pakkasaamuna. Aino seisoi sivummalla, kädet vapisten radiopuhelimen ympärillä. Hänen sisällään raivosi taistelu, se näkyi kasvoi. Hän oli osa tätä ryhmää pakon edessä, mutta samalla jokin hänessä oli murtunut. Kari näki sen. Ehkä se toi häneen hitusen toivoa. Ensimmäinen maskimiehistä lähti liikkeelle, saha käynnissä. Kari ojensi kätensä taakse ja tarttui maassa lojuvaan metalliputkeen, jonka pinta oli kylmä ja karhea. Hän ei miettinyt, miten se päätyi siihen. Hän ei enää miettinyt mitään. Kun mies syöksy, Kari iski. Metalliputki kolahti käsivarteen ja saha rojahti sivuun. Maskin alta kuului tukahdutettu karjaisu. Saha putosi lattialle, kipinöiden iskiessä pitkin betonipintaa. Toinen mies ryntäsi kohti Karina, mutta samalla hetkellä Aino liikahti ei pois, vaan eteen. Hän potkaisi sivuun toisen sahan ja huusi käheällä äänellä. Tommi ulos. Nyt. Kari tunsi adrenaliinin syöksähtävän koko kehoonsa. Hän sieppasi Tommia käsivarresta ja auttoi tämän jaloille. Tommi horjui, mutta pysyi pystyssä juuri ja juuri. Hänen hengityksensä kuulosti rikkonaiselta, kuin jokainen ulospuhallus olisi ollut kamppailu. Jätetäänkö hänet? Tommi kuiskasi heikolla äänellä, silmät Ainossa. Ei, Kari murahti. En jätä ketään. Mutta maskimiehet eivät aikoneet päästää heitä helpolla. Kolmas heistä, kookkain, sulki reitin ulko-ovelle. Hänen kädessään ei ollut sahaa, vaan metallitanko, joka näytti taivutetulta kuin se olisi ollut joskus kiinni koneessa. Kari tiesi, ettei heillä ollut mahdollisuutta ohittaa miestä ilman taistelua. Silloin Aino teki jotain odottamatonta. Hän painoi radiopuhelimen sivua ja sanoi tasaisella, kylmällä äänellä. Hälytys, käynnissä, nyt. Punainen merkkivalo välähti. Sirpale sekuntia myöhemmin teollisuusalueen ulkoiset hälytysvalot räjähtivät päälle, levittäen punaisen huudon yöhön. Äänekäs sireeni täytti Vaasan teollisuusalueen laidat. Maskimiehet hätkähtivät. Se sekunnin murto-osa riitti. Kari työnsi Tommia eteenpäin ja syöksyi itse kohti kookasta miestä. Metallitanko heilahti, mutta Kari väisti täpärästi. Hän tunsi ilman väreilevän ohitse, kuin lyönti olisi voinut murskata hänen kylkiluita. Aino tarttui Tommia ja veti tätä ulos, käytävää pitkin kohti pääovea. Mies vyöryi jälleen Karina kohti, tällä kertaa liikkeet nopeampia. He ottivat yhteen metallin kolahtaessa metalliin. Kari iski taas ja taas. Putki kilahti tankoon ja lopulta iskeytyi miehen olkapäähän. Maski kääntyi sivulle ja juuri silloin Kari näki hänet kunnolla. Jarmo, Vaasan teollisuusalueen turvallisuuspäällikkö. Mies, jonka työ oli suojella heitä. Sinun olisi pitänyt pysyä pimeässä, Jarmo murisi ja nosti tankonsa uudelleen. En enää, Kari vastasi ja työnsi voimansa viimeiseen lyöntiin. Jarmo kaatui maahan. Hän ei noussut. Kari ei jäänyt varmistamaan. Hän juoksi käytävää pitkin, ulko-oven läpi. Ulkona kylmä Vaasan talvituuli tuntui melkein lohdulliselta. Sireenit ulvoivat, siniset ja punaiset valot välkkyivät lähempänä, poliisi oli jo matkalla. Aino ja Tommi odottivat parkkialueen laidalla. Tommin jalat pettivät ja Kari tuki häntä. Aino tärisi. Minä en kykene enää tähän. He pakottivat, uhkasivat, hallitsivat kaikkea. Se loppuu tänään, Kari sanoi. Sinivalkoinen poliisiauto kaartoi pihaan. Sen valot heijastuivat lumesta, tuoden valoon varjoja, jotka olivat piileskelleet aivan liian pitkään. Veljesilta pidätettiin sinä yönä. Aino tunnusti kaiken. Hän sai suojelua ja vapautuksen syytteitä. Tommi vietiin sairaalaan ja selviytyi. Kari jätti vanhan työpaikkansa taakseen ja palasi perheensä luo Vähäkyröön, pieneen taloon metsän laidalle,
jossa yö ei enää hengittänyt hänen niskaansa. Mutta hän tiesi, että jos joku joskus katoaisi pimeyteen, hän ei enää kääntäisi katsettaan. Hän ei enää kulkisi hiljaa ohi. Oulun ja Kempeleen välinen pätkä E85 tietä oli sellainen, jota harva yövuorossa kulkeva halusi valvoa yksin. Pohjanmaan tasainen maa näytti rauhalliselta päivisin, mutta öisin se muuttui kuin toiseksi maailmaksi. Metsät kasvoivat pimeämmiksi, sumu liikkui outoina kieppuvina nauhoina ja pakkanen puri luuhun saakka. Arttu Niemi, 30-vuotias mies, joka oli aina ollut enemmän vaatimaton kuin rohkea, oli kuitenkin tottunut siihen työnsä puolesta. Hän oli istunut valvontakopissaan jo monia talvia, seurannut monitorien vihreitä raitoja, kuunnellut radiopuhelimen yksinäisiä räsähdyksiä ja vilkaissut välillä ikkunasta ympäröivään mustuuteen, joka tuntui tuijottavan takaisin. Mutta viime viikkoina jokin oli muuttunut. Hän ei ollut ainoa, joka sen oli huomannut. Pitkän matkan kuljettajat, ne hiljaiset, kahvin ja tupakansavun muotoilemat miehet ja naiset, olivat alkaneet puhua kuiskaten. Huudot metsässä, joku oli sanonut. Joku juoksee pimeässä tien varrella, kertoi toinen. Yksi oli jopa väittänyt nähneensä varjon, joka liikkui samaa tahtia kuin hänen autonsa, mutta ei jättänyt jälkiä lumeen. Arttu ei yleensä antanut mielikuvituksensa laukata, mutta nyt pimeys tuntui painavan niskaa raskaammin. Hän huomasi alitajuisesti tekevänsä ylimääräisiä tarkistuskierroksia. Hän ei kertonut siitä kenelle. Se vain tuntui pakolliselta, kuin jokin olisi odottanut häntä metsän rajalla. Ja jos hän jättäisi tarkastuksen väliin, se tulisi itse hakemaan. Valvontakopin sisällä oli lämmintä, mutta ulkoa kantautuva humina sai seinät värisemään. Kun tuuli nousi Perämeren suunnalta, se toi mukanaan kylmyyden, joka ikään kuin kuiskasi ikkunapintoja pitkin. Arttu ei koskaan ollut varma, oliko ääni vain jäisen ilman liikkeen tulosta, vai oliko se jokin muu, jokin, joka muistutti kaukaista hengitystä. Hän oli juuri kaatamassa kahvia termospullosta, kun ovi narahti ja sisään astui Salla Lehtimäki, hänen kollegansa, joka oli yleensä iloinen ja napakka, mutta nyt selvästi hermostunut. Arttu, olen kuullut, että olet tehnyt ylimääräisiä kierroksia viime aikoina, hän sanoi, vetäen pipon pois päästään ja ravistellen lunta harteilta. Hänen äänensä oli matalampi kuin tavallisesti. Arttu nielaisi kahvin ja vastasi maltillisesti. Joku vain tuntuu olevan pielessä siellä metsäviivan kohdalla. Siellä, missä tie kaartaa. Aivan kuin joku seuraisi liikennet. Salla puri huultaan, katse liukui lattia. Minun serkkuni katosi siinä lähellä. Hän teki pakettitoimituksia. Poliisi tutki jonkin aikaa, mutta he sanoivat, ettei ollut todisteita rikoksesta. Hän nosti katseensa, ja siinä oli jotain terävää, lähes epätoivoi. Mutta sinä näet asioita siellä, eikö niin? Jotain, mitä he eivät huomanneet. Arttu ei ollut tottunut kantamaan muiden toivoja harteilla. Silti hän tunsi painon, joka ei ollut epämiellyttävä, enemmänkin väistämätön. Jos on pienikin mahdollisuus, minä etsin. En lupaa ihmeitä, mutta en käännä selkää. Koppi hiljeni. Lumihiutaleet koputtivat ikkunaa kuin joku yrittäisi kiinnittää huomiota. Valvontamonitorit välkkyivät. Yksi kameroista näytti metsän reunan, ja tuuli näytti liikuttavan varjoja epänormaalilla tavalla, ikään kuin ne olisivat ihmisen kokoisia ja liikkuisivat omaa tahtoaan. Salla huomasi saman, ja hänen hengityksensä tiheni. Arttu, mikä tuo on? Arttu nojautui lähemmäs näyttöä, mutta varjo oli kadonnut. Jäljellä oli vain pimeä metsä. Silti he molemmat tunsivat sen. Se ei ollut yksin siellä. Arttu ei voinut enää sivuttaa tunnetta, joka oli kalvanut häntä viikkojen ajan. Jokin odotti metsän rajalla, jokin, joka ei kuulunut Pohjois-Pohjanmaan talviseen yöhön. Tuuli vain vahvisti ajatusta.
Se puhalsi metsän oksien läpi kuin pitkä, katkonaisten lauseiden sarja. Kuin joku olisi yrittänyt puhua, mutta käyttänyt väärää kieltä. Kieltä, joka raapi sisäkorvaa. Kun Salla poistui kopiosta käydäkseen pihalla hengittämässä raitista ilmaa, Arttu jäi yksin monitorien ääreen. Yksi niistä välähti, ei sähköhäiriön tavoin, vaan kuin kamera olisi räpsähtänyt varoittaakseen. Kuvassa näkyi paksu lumipeitteinen maasto, jonka keskellä vilahti tummempi hahmo. Ei selvästi ihminen, mutta ei myöskään mikään eläin, jonka Arttu olisi tunnistanut. Hahmo seisoi liikkumatta, aivan kuin se olisi odottanut, että katse osuisi siihen. Arttu kumartui lähemmäs. Siinä hetkessä kameraan ilmestyi toinen liike. Jalanjälkiä lumeen, ilmestyneitä yksitellen, ilman että ketään näkyi niitä tekemässä. Jäljet kulkivat suoraan kohti tietä. Hän tunsi kylmän pistoksen niskassa. Se tulee tähän suuntaan. Ovi avautui ja Salla palasi sisään, posket punaisina kylmästä. Arttu ei sanonut sanaakaan, vain osoitti sormella monitoria. Salla veti terävän hengähdyksen. Ei tämä ole normaalia. Kamerat eivät tee tuollaista. Ne jäljet johtavat kohti metsäreittiä, sitä jota kuljettajat käyttävät taukopaikalle. Arttu mutisi ja nousi seisomaan. Minun on käytävä katsomassa. Et mene yksin, Salla sanoi lähes käskien, mutta äänessä värisi pelko. Minä tulen. Arttu epäröi. Hän tiesi, ettei Salla ollut koulutettu maastoetsintään, mutta jokin hänen äänessään oli sellaista, jota ei voinut ohittaa. Salla ei etsinyt totuutta vain työnsä vuoksi. Hän etsi serkkuaan, jotakin, joka oli jäänyt roikkumaan keskeneräisenä haavana. He ottivat taskulamput ja heijastin liivit. Ulkona oli meri-ilman tuoma terävä kylmyys, joka poltti ihoa suojavaatteidenkin läpi. Pimeys oli niin syvä, että tuntui painavan rintaa, kuin ympärillä olisi ollut tyhjiö eikä metsä. Kun he lähestyivät metsän rajaa, lumi natisi jalkojen alla tavallista kovempana, kuin se olisi yrittänyt varoittaa heitä joka askeleella. Jäljet, jotka näkyivät kamerassa, olivat nyt heidän edessään todellisina uurteina hangessa. Ne eivät vaikuttaneet normaalilta. Jokaisessa askelmassa lumi oli painunut liian syvälle, aivan kuin askel olisi ollut raskaampi kuin ihmisen paino sallisi. Tuo näyttää melkein kuin jonkun vetämältä, Salla kuiskasi. Mutta ei ole reenjälkiä, ei mitään. Arttu kumartui tutkimaan jälkiä. Reunat olivat oudon terävät, kuin lumi olisi leikattu eikä painettu. Hän yritti löytää selityksen, eläin, ehkä karhu, mutta mikään järkevä vaihtoehto ei sopinut. Kun he kulkivat pidemmälle, tuuli lakkasi äkisti. Metsä hiljeni tavalla, joka ei ollut luonnollista. Ei linnun ääniä, ei tuulen suhinaa, vain kuollut tila ympärillä. Silloin kuului ensimmäinen ääni. Ei huuto, ei puhe, vaan kuin oksa olisi katkennut heidän vierestään pimeydessä. He kääntyivät samaan suuntaan, valot heilahdellen. Toinen ääni, askelia, mutta liian kevyitä ollakseen ihmisen. Kolmas ääni, aivan heidän selkänsä takaa. Arttu tunsi sydämensä lyövän kipeästi. Salla, älä liiku. Mutta Salla ei totellut. Hän kohotti valonsa ja osoitti suoraan eteenpäin. Valokeila osui johonkin. Jotain, joka oli ollut heidän edessään koko ajan, liikkumattomana, odottavana. Se oli polun varrella, kuin luonnottomasti suora siluet. Ihmisen kokoinen, mutta vinosti kallellaan, aivan kuin se olisi riippunut näkymättömästä langasta. Sen kasvoja ei voinut nähdä, vain ääriviivat lumisateen läpi. Salla tärisi. Arttu, tuo ei ole elossa. Arttu avasi suunsa vastatakseen, mutta silloin hahmo liikahti, ei askelin, vaan nykäyksinä, kuin jokin epäsäännöllinen mekanismi olisi käynnistynyt sen sisällä. Jäljet, jotka johtivat sinne, eivät olleet sen. Ne olivat jonkun pois vedetyn. Arttu tunsi veren pakenevan kasvoiltaan. Jotain oli aivan väärin, ja polku vei heidät syvemmälle. Hahmo liikkui nykäyksittäin, aivan kuin sitä olisi ohjattu jostain kauempaa,
jokin näkymätön voima repinyt sitä eteenpäin ja taaksepäin kuin rikkinäistä nukkea. Arttu ja Salla seisoivat liikkumatta. Taskulamppujen värisevä valo paljasti hahmon ympäriltä lumen, joka oli painunut syvälle, mutta ei hahmon alta. Se ei jättänyt jälkiä. Sen olemus ei tuntunut kuuluvan lumeen, maahan tai edes maailmaan, jota he tunsivat. Salla nielaisi kuuluvasti. Arttu, me emme ole enää tekemisissä vain kadonneiden kuljettajien kanssa. Arttu ei vastannut heti. Hän yritti irrottaa katseensa hahmosta, mutta jokin siinä vangitsi hänen huomionsa. Se näytti pukeutuneelta tummiin talvivaatteisiin, jotka eivät olleet suomalaisia merkkejä, eivätkä mitään, mitä kuljettajat käyttäisi. Se oli vanhanaikaista kangasta, karheaa materiaalia, joka ei vastannut pakkasen liikkeeseen. Pää oli kääntynyt heitä kohti, mutta kasvojen sijasta näkyi vain syvää varjoa, kuin pimeys olisi imeytynyt siihen. Se ei seuraa meitä, Arttu mutisi lopulta. Se odottaa. Kun he liikkuivat varovasti eteenpäin, hahmo ei tehnyt elettäkään heidän peräänsä. Metsä polkuineen tuntui vetävän heitä pidemmälle. Jäljet lumeen muuttuivat kaoottisemmiksi, kuin niitä olisi tehnyt useampi ihminen. Jotkut kompuroineet, jotkut laahaantuneet. Polun varrella oli merkkejä revityistä oksista, verisiä tahroja, jotka olivat lähes jäätyneet harmaiksi pakkasilmassa. Kun he saapuivat syvemmälle metsään, tuuli tuntui nousevan uudelleen, mutta vain metsässä, ei taustalla olevalla tiellä. Puiden oksat natisivat kuin vanhat lihakset. Jossain kauempana kuului rytminen kopina, kuin joku olisi naputtanut metallia vasten kiveä. Sitten he näkivät sen. Pienen, epävirallisesti kyhätyn majan, lähes piilossa 2 suuren kuusen välissä. Se oli rakennettu hätiköidysti, lautaa ja pressua, mutta sen edessä oli polku, jota oli selvästi käytetty. Arttu kohotti lamppuaan ja sen valossa näkyi 3 hahmoa sisällä, heikkoja, kalpeita, kuin pimeys olisi imennyt heistä värit. Salla pidätti hengitystään. Arttu, tuo on minun serkkuni. Hänen äänensä murtui, mutta hän ei kaatunut polvilleen. Hän astui eteenpäin, päättäväisenä ja pelon lävistämänä samanaikaisesti. Kun he astuivat lähemmäs, joku liikahti majan sisällä. Miehet olivat sidottuja, heikkoja, mutta elossa. Yksi heistä kohotti päätään ja yritti puhua, mutta hänen äänensä oli vain kuiskausta. Arttu kumartui lähemmäs ja erotti sanat. Varokaa, hän ei ole kaukana. Arttu kohotti katseensa. Hän kysyi, mutta ei ehtinyt kuulla vastausta. Silloin takana kuului lumen painava rytinä, ja sen mukana ääni, joka ei kuulunut metsälle, ei pakkaselle, ei millekään inhimilliselle. Syvä, karhea, kuin jää olisi lohkeilut jonkun rinnassa muodostaen sanat. Liian utelias, Arttu. Heikki astui esiin pimeästä. Rodunhoitoasunsa, joka päivisin teki hänestä vain tavallisen tienpitäjän, oli nyt muuttunut jonkinlaiseksi rituaaliseksi varjoksi hänen ympärillään. Hän piti kättä taskun lähellä ja sillä oli ase. Hänen katseensa oli väritön, lasinen. Tämä tie syö ihmisiä, Heikki sanoi. Minä vain annan sen tehdä sen nopeammin. Kukaan ei kaipaa näitä. Kuljettajia, jotka katoavat. Työläisiä, joilla ei ole perheitä. He vain häviävät. Salla astui esiin. Minun serkkuni ei häviä mihinkään. Hänen äänensä oli lumeen kätkeytynyt huuto, täynnä vihaa ja epätoivoa. Heikki kohotti asetta, mutta ei ehtinyt tähdätä. Salla sieppasi maasta lujan oksan ja löi häntä päähän. Ase laukesi, luoti lensi ohi Arttun posken niin läheltä, että se poltti ihoa. Heikki horjahti, mutta toipui nopeammin kuin kukaan normaalisti olisi voinut. Hän syöksyi Arttun kimppuun, ja he kaatuivat yhdessä lumihankeen. Taistelu oli raaka, kova ja epätoivoinen. Pakkaslumi rikkoutui heidän ympärillään. Höyry nousi heidän hengityksestään, ja metsän hiljaisuus rikkoutui raskaiden iskujen äänistä. Arttu yritti irrottaa aseen Heikin kädestä, mutta mies oli vahva, lähes yliluonnollisella tavalla.
Jotain oli muuttunut hänessä. Jotain, joka ei ollut enää ihmistä. Lopulta, kun Heikki yritti nostaa asetta uudelleen, Salla heittäytyi heidän väliinsä ja tarttui aseen piippuun kaksin käsin. Hetken ajan kaikki pysähtyi. Heikin ote lipesi, Arttu tarttui tilaisuuteen, käänsi miehen ympäri ja painoi hänet maahan. Heikki rimpuili vielä, mutta pian voimat pettivät. Kun poliisit viimein saapuivat, metsän ilma tuntui muuttuneen. Ikään kuin jokin, joka oli tarkkaillut heitä, olisi vetäytynyt takaisin varjoihin odottamaan seuraavaa mahdollisuutta. Kuljettajat pelastettiin. Salla sai serkkunsa takaisin ja Heikki vietiin pois käsiraudoista. Mutta Arttu tiesi, ettei tie ollut täysin syytön. Jokainen jälki metsässä, jokainen varjo kamerassa. Ne kertoivat tarinaa, joka ei loppuisi tähän. Siksi hän siirsi itsensä toisiin tehtäviin. Pois Oulun syrjäisiltä öiltä. Pois teiltä, jotka kuiskivat pimeässä. Rovaniemen pohjoisilla teillä. Siellä missä revontulten haalea hohde tuntuu seuraavan autojen takalaseja ja missä lumipenkkojen varjot venyvät kuin pitkät, hengittävät hahmot. Emil Virtanen ajoi jälleen läpi yön. Hän oli tottunut hiljaisuuteen, siihen erityiseen Lappiin kuuluvaan äänettömyyteen, joka ei koskaan ollut täysin tyhjä, kuin ilma itse olisi täynnä unohdettujen askelten kaikuja. Mutta viime kuukausina jokin oli muuttunut. Yö ei enää tuntunut hiljaiselta, vaan tarkkailevalta. Emil oli tehnyt yövuoroja yli 3 vuotta. Ajanut Rovaniemen keskustasta Korkalovaaran kaartuvia teitä, jatkanut kohti Vikakönkään ohittavaa reittiä, kunnes lumi ja pimeys sulautuivat toisiinsa. Mutta nyt jokaisella pohjoiseen suuntautuvalla toimituksella hän näki saman ilmiön. 2 staattista valoa kuin auton kaukovalot, puoliksi piilossa metsän mustuuden sisällä. Ne eivät koskaan liikkuneet. Ne eivät koskaan lähestyneet. Ne vain odottivat. Ensimmäisinä viikkoina hän ajatteli niiden kuuluvan jollekulle kalastajalle tai metsästäjälle, joka oli pysähtynyt lepäämään. Mutta kerta toisensa jälkeen ne olivat täsmälleen samalla paikalla, samassa kulmassa kuin jähmettynyt katse. Emil huomasi alkavansa hengittää nopeammin, aina kun ne ilmestyivät takapeiliin, kuin valoissa olisi jokin viesti, jota hän ei kyennyt tulkitsemaan. Hän ei puhunut asiasta kenelle. Hän tiesi, miten suomalaiset yleensä suhtautuivat tällaisiin tuntemuksiin. Ei tehdä numeroa. Varmaan mielikuvitusta. Kyllä se siitä. Mutta öiden myötä hänen levottomuutensa kasvoi kuin pohjoisen metsän hiljainen routa, joka murtaa maata sisältäpäin ennen kuin kukaan huomaa pinnan muuttuneen. Eräänä pakkasyönä, kun hento lumisade leijui ilmaan kuin tuhansia hitaita tuhkapartikkeleita, hän pysähtyi Tottorakan pienen levähdyspaikan kohdalla. Hän sammutti moottorin ja kuunteli yön ääniä. Ei tuulta, ei auton huminaa kauempaa, ei teeren siipien räpytystä metsän siimeksessä, vain se outo, kuollut hiljaisuus, joka roikkui hänen ympärillään kuin sumuinen verho. Hän otti termosmukinsa, jonka sisällä oli kahvia keitettynä tunti sitten, ja odotti. Hiljaisuus ei rikkoutunut, mutta jokin muu rikkoi hänen rauhansa. Äkillinen tunne, ettei hän ollut pysähtynyt yksin. Hän käänsi päätään hitaasti, varovasti, ettei vaikuttaisi siltä, että näkee jotain, ja siellä pimeän metsän laidalla olivat ne valot jälleen. Eivät kellertävät suomalaisen auton ajovalot, vaan kylmät, sinertävät, kuin LED-lamput, jotka valaisevat liikaa ja liian suoraan. Hänen sisällään nousi terävä, piirtävä kauhu. Hän ei nähnyt auton ääriviivoja, ei rekisterikilpeä, ei höyryävää pakokaasua kylmässä ilmassa, vain valot kuin silmät. Emil tunsi rintansa kiristyvän. Hän käynnisti auton ilman epäröintiä ja jatkoi matkaa. Mutta koko loppuyön ajan hän tunsi valojen seuraavan. Ei lähestyen, ei väistyen,
mutta pysyen juuri oikealla etäisyydellä, kuin ne tahtoisivat hänen tietävän, että hänet oli huomattu. 2 päivää myöhemmin, kun hän tapasi ystävänsä ja samalla vuorotyön jaon partnerinsa, Nooran, hän ei enää kestänyt olla hiljaa. Minua seurataan, hän sanoi matalalla äänellä, kuin peläten, että sanat itsessään voisivat kutsua jonkin esiin. Noora ei naurahtanut, ei vähätellyt. Hän vain kohotti katseensa keittiön pöydän yli, silmissään varjo, jota Emil ei heti tunnistanut. Sano uudestaan, Noora kuiskasi. Ne samat valot, joka yö, ne eivät liiku, ne vain katselevat. Se, mitä Noora vastasi, sai Emilin vatsan putoamaan syvälle, kuin jää olisi murtunut hänen jalkojensa alla. Emil, minun veljeni puhui samoista valoista ennen kuin hän katosi, tismalleen samoista. Kun Nooran sanat jäivät ilmaan, Emil tunsi kylmyyden, joka ei tullut Lapin talvesta, vaan siitä hiljaisesta totuudesta, jota kukaan ei ollut uskaltanut lausua. Rovaniemen yövuoroissa oli jotakin vialla. Jotakin, joka ei mahtunut loogisen selityksen sisään, vaikka suomalaiset järkevyysarvot pakottivatkin etsimään sellaista viimeiseen asti. He päättivät tavata myöhemmin samana iltana Nooran pienessä asunnossa Mäntyvaaran laidalla. Asunto oli täynnä lämpöä. Villasukat kuivumassa patterilla, kynttilät ikkunalaudalla, pieni puinen hylly, jossa oli Lapin perinteisiä koristeita. Mutta turvan tunne ei saapunut sinne, vaikka he yrittivät. Noora näytti väsyneeltä, ei vain univajeesta, vaan siitä taakkaa kantavasta surusta, joka oli painanut häntä siitä lähtien, kun hänen veljestään oli tullut yksi niistä, jotka eivät koskaan palanneet yövuoroilta. Noora, miksi et kertonut minulle aiemmin? Emil kysyi varovasti. No, koska toivoin, että se oli vain sattumaa, että hän oli väsynyt, että ehkä hän halusi aloittaa alusta jossain muualla. Mutta nyt, Noora sanoi ja katsoi Emilia tavalla, joka rikkoi hänen sydämensä. Nyt minä näen, että minä valehtelin itselleni. He avasivat pöydälle kaikki mahdolliset kartat, vanhat maastokartat, puhelimen GPS-jäljet, reitit, joita muut paikalliset kuljettajat olivat käyttäneet. Emil osoitti kaavaa. Katso tätä. Täältä Saarenkylän jälkeen, ennen kuin tie kääntyy kohti Norvajärveä. Aina juuri tällä alueella. Nämä valot ilmestyvät sinne. Tarkalleen sama paikka. Noora nyökkäsi hitaasti. Veljeni mainitsi saman. Hän puhui pysähtyneistä valoista. Sanoi, että ne tuntuivat odottavilta. Odottavilta. Sana tuntui jäätyvän heidän välilleen. Keskustelu katkesi, kun tuuli ulkona nousi, ravistellen ikkunoita. Se kuulosti hetken siltä, kuin joku olisi vetänyt sormiaan ikkunalasia pitkin. He vaihtoivat katseita. Meidän pitää mennä katsomaan, Noora sanoi lopulta suorasukaisesti, niin kuin pohjoisen suomalaiset usein päättivät, kun pelko ei enää mahtunut sisälle. Yhdessä. Etkö sinä pelkää? Totta kai minä pelkään, Noora vastasi. Mutta minä pelkään vielä enemmän sitä, että mitään ei tehdä. Illan pimetessä he lähtivät liikkeelle 2 eri autolla. Suomalainen tapa minimoida riski, jos toinen joutuisi vaaraan. He pitivät puhelimet linjalla, kuulokkeet korvissa, mutta kumpikaan ei puhunut hetkeen. Lapin yö kietoi heidät ympärilleen. Metsä oli täynnä mustaa tiheyttä, kelojen oksat roikkuivat kuin kuivettuneet käsivarret, ja lumi narskui tien laidassa kuin kirjoittaen varoituksi. Kun he lähestyivät Norvajärven sivua, Emil tiesi, mitä näkisi. Hän puristi rattia, ja sitten siinä ne olivat. Ne valot. Ei vain 2, tällä kertaa 4. Emil, minä näen ne myös. Noora kuiskasi korvanapeissa. Älä pysähdy vielä, Emil sanoi, mutta hänen äänensä oli käheä. Valot olivat sinertäviä, kylmiä, ja niiden takaa ei edelleenkään erottunut auton muotoa. Ne eivät värisseet. Ne eivät liikkuneet. Ne vain katsoivat. Ne ovat liian korkealla ollakseen auton valoja, Noora huomautti. Liian symmetriset. Silloin, täysin yllättäen, valot sammuivat yhtä aikaa.
Hetki oli niin totaalinen, että Emil haukkoi henkeä kuin olisi pudonnut jään läpi. Noora, minä en näe mitään enää. Samalla molemmat kuulivat metsän suunnasta äänen, raskaan, lumen alla rouskuvan askeleen. Sitten toisen, sitten kolmannen, jotka tulivat lähemmäs kuin jokin, joka ei välittänyt piiloutua. Noora, aja pois, nyt. Mutta Noora ei vastannut heti. Hetken hiljaisuus venyi, kuin maailma olisi pidättänyt hengitystään. Sitten Noora sanoi, Emil, minun auton takana seisoo joku. Aika pysähtyi. Emil tunsi kylmän hien selässään. Hän ei kääntänyt päätään, ei uskaltanut. Hän tiesi, että jos näkisi jonkin väärän kokoisen, väärän muotoisen, väärässä paikassa olevan, jotain sisällä katkeaisi. Noora, älä liiku, hän kuiskasi. Mutta silloin heidän puheluunsa tuli kolmas ääni. Ei miehen, ei naisen, vaan jokin matala ja säröinen, kuin ääni olisi syntynyt imitoimalla ihmistä, ilman että se koskaan oli nähnyt ihmiskehoa. Te olette myöhässä. Yhteys katkesi heti sen jälkeen, kun tuo ääni, se epäsopiva, ihmisen muotoa matkiva, mutta ei koskaan siihen täysin yltävä, oli lausunut sanat, jotka eivät kuuluneet Lapin yöhön. Emil tunsi, kuinka hiljaisuus iskeytyi sisään hyytävän raskaana, painavana kuin vanhan metsän varjot. Hän kuuli oman sydämensä hakkaavan korvissa, mutta mitään muuta ei enää kuulunut. Puhelin antoi vain staattista kohinaa, joka särisi kuin kylmä sähkö lumessa. Noora. Hän yritti uudestaan, ääni murtuen. Ei vastausta. Valot, jotka olivat aiemmin sammuneet, syttyivät sillä hetkellä uudelleen, mutta nyt ne eivät olleet enää samalla etäisyydellä. Ne olivat lähempänä, paljon lähempänä. Niiden hohde osui puiden runkoihin ja sai ne näyttämään kapeilta, vääristyneiltä kuin lumi olisi sulanut niiden ympäriltä vain hetki sitten, paljastaen tuoreen haavan metsän kudoksessa. Ja Emil tajusi, etteivät ne enää olleet puiden takana. Ne olivat tien keskellä. Kun valot lähestyivät, Emil näki vihdoin ääriviivan. Se ei ollut auto. Se ei ollut rekka. Se ei ollut mikään, mitä hän oli koskaan nähnyt Suomen teillä. Se muistutti ajoneuvoa vain periaatteessa kuin joku olisi yrittänyt rakentaa auton nähtyään sellaisen vain kuvauksena ja käyttänyt täysin vääränlaisia mittasuhteita. Rakenne oli liian pitkä, liian matala, ja renkaiden tilalla näytti olevan jokin metallisia niveliä muistuttava järjestelmä, joka liikkui liian sulavasti lumella. Metallin ja lumen kitinä tuli lähemmäs. Samalla hetkellä Emil näki Nooran auton jarruvalot vilkahtavan. Se oli pysähtynyt vinosti tien laitaan, kuin joku olisi pysäyttänyt sen äkillisesti ja poistunut. Tai tullut otetuksi. Paniikki puski rintaan, mutta Emil pakotti itsensä katsomaan. Hän astui ulos autosta, vaikka hänen jalkansa tärisivät. Lapin kylmä ilma löi vasten kasvoja, mutta se ei ollut normaalia pakkasta. Tämä tuntui pimeämmältä, kuin ilma olisi tuonut mukanaan varoituksen. Noora, hän huusi. Hetkeen ei tapahtunut mitään. Sitten kuului ääni metsästä. Ei huuto, ei ihmisen askel. Se kuulosti siltä, kuin lumi murtuisi jonkin painon alla, mutta ei säännöllisesti. Rytmi oli epävakaa, kuin se mikä liikkui, ei olisi täysin ymmärtänyt kävelemisen ideaa. Emil, ääni kuului vihdoin, mutta ääni ei tullut Nooralta. Se tuli jostain syvemmältä metsästä, hieman liian hiljaisena, hieman väärällä sävyllä, ikään kuin joku olisi yrittänyt matkia Nooran ääntä muistista. Hän tunsi päänsä sisällä syntyvän kauhun, joka ei ollut enää pelkästään ulkoista. Hän muisti kaikki tarinat, joita paikalliset olivat kuiskailleet vuosien ajan. Puhumattomat säännöt Lapin metsistä, ajatukset siitä, ettei pimeydessä saanut koskaan vastata ääneen, joka kuulosti tutulta, mutta tuli väärästä suunnasta. Se kuului Suomen vanhoihin varoituksiin, jotka olivat pysyneet satoja vuosia, koska ne olivat totta. Hän ei vastannut äänellä.
Sen sijaan hän juoksi Nooran autolle ja avasi oven. Auto oli tyhjä. Moottori kävi yhä. Puhelin oli penkillä, näyttö edelleen päällä, linja auki. Hän nappasi sen ja kuuli raskasta hengitystä, mutta se ei ollut Nooran. Hengitys pysähtyi. Sitten kuului samasäröinen ääni kuin aiemmin, mutta nyt lähempää, aivan kuin se olisi ollut auton sisällä hänen kanssaan. Sinun ei olisi pitänyt pysähtyä. Emil paiskasi oven kiinni ja peruutti, sydän melkein pysähtyen. Hänen ympärillään näkyi lumessa outoja jälkiä, ei eläimen, ei ihmisen, pitkiä, epäsäännöllisiä, kuin jokin olisi liikkunut liukumalla ja kaivertanut lumeen reittejä. Jäljet johtivat syvälle metsään, sinne, minne Noora oli viety. Hän tiesi, ettei voisi jättää häntä. Vaikka jokainen järkevä suomalainen olisi sanonut, että metsään ei lähdetä yksin karhunkaan perään, Emil tiesi, että Noora ei enää ollut vain ystävä. Hän oli se ääni pimeydessä, joka oli pitänyt hänet järjissään monta yötä. Hän sytytti auton hätävilkut, otti taskulampun ja astui metsään. Lumi narskahteli askelten alla. Metsä sulkeutui hänen ympärilleen, hiljaisuus muuttui painostavaksi. Sitten hän näki valon. Ei sinertävän, ei ajoneuvon, vaan pienen, lämpimän keltaisen valon, joka leijui ilmassa kuin vanha lyhty. Valo liikkui hitaasti eteenpäin, ja Emil seurasi sitä, koska vaihtoehtoja ei enää ollut. Valo johdatti hänet aukealle. Siellä, keskellä hankea, polvistuneena, vapisi Noora. Hän oli elossa, mutta hänen katseensa oli poissa, kuin jokin olisi leikannut osan hänestä irti. Noora! Emil huusi ja ryntäsi hänen luokseen. Mutta kun hän kosketti häntä, maa jyrähti. Valot metsän sisällä syttyivät yhtä aikaa kymmenittäin. Ne piirsivät lumelle kuvion, jota Emil ei ymmärtänyt. Ja jokin liikkui niiden keskellä. Se ei ollut ajoneuvo. Se ei ollut ihminen. Ja se ei aikonut päästää heitä takaisin tielle. Turun, satamakaupungin, Kolya Mahasku, esmagava o armazém onde Petra Koronen trabalhava todas as noites. Uma imensidão metálica que ecoava cada passo como se o passado inteiro estivesse preso entre as vigas geladas. Varaston ulkopolella Itämeren tuuli ulvoi, empurrando rajuilman kaltaisia puuskia vasten rakennusta. Mas, lá dentro, o silêncio era tão absoluto que até o clique leve do scanner parecia soco seco contra o vazio. Petra työskenteli yksin suurimman osan yöstä, sillä yön vuoro oli aina ollut paikka, johon vain tietyt ihmiset suostuivat. Aqueles que queriam ouvir menos e ver menos. Para ela, a rotina sempre fora previsível. Tarkista lähetyslistat, järjestä paletit, kirjaa virheet, juo termoskannu kahvia, ja nassia frio. Mas naquela semana Turun yö tuntui jotenkin paksummalta, kuin ilma olisi muuttunut raskaammaksi. O armazém parecia respirar atrás dela, como se acompanhasse seus movimentos com interesse quase humano. E foi, numa dessas madrugadas silenciosas, exatamente às 3:27, que a tela do computador central piscou sozinha, vaikka Petra ei ollut koskenut siihen. A primeira mensagem apareceu como se tivesse vindo do próprio sistema. Olet väärässä vuorossa. Petra ficou imóvel. As letras brancas sobre o fundo azul pareciam pulsar, como se o texto estivesse quente. Ela olhou ao redor. Nada além das prateleiras que subiam até o teto, como labirinto vertical de madeira, plástico e aço. Ela respirou fundo. Tentou acreditar que era apenas erro técnico. Eikä jonkinlainen skripti, joka oli jäänyt pyörimään. Até que outra linha surgiu lentamente, letra por letra, como uma mão invisível digitando. Sinun olisi pitänyt lähteä eilen. O pulso de Petra acelerou, e a sensação familiar de normalidade se desmanchou, como o gelo começando a rachar antes de ceder. Ela fechou a janela do sistema, reiniciou o terminal,
Mas a mensagem voltou antes mesmo que o sistema carregasse por completo. Era impossível ser coincidência. Turku não era conhecida por superstições, mas qualquer finlandês crescido em regiões costeiras sabia do peso das histórias sussurradas nos bares de Porto. Kadoneista työntekijöistä, ihmisistä, jotka lähtivät tauolle, mutta eivät koskaan palanneet. Petra sempre rira disso, achando exagero de marinheiro. Mas agora, no silêncio gelado do armazém, essas histórias voltavam como passos distantes no corredor. Ela levantou da cadeira e olhou para o vidro do mezanino que dava vista para o setor principal do varasto. As lâmpadas fluorescentes tremeluziam como se fossem velas prestes a apagar, deixando sombras longas se esticarem entre as fileiras. O coração dela batia no mesmo ritmo irregular das luzes. Ela precisava falar com alguém, e a única pessoa no turno que não a ignoraria era Lari, o guarda noturno que ficava no setor oeste, perto do portão de carga. O problema é que para chegar até lá, Petra teria que atravessar a ala antiga, o setor B, um corredor deixado em desuso depois que um funcionário sofreu um acidente meses atrás. A área fora fechada parcialmente, mas ainda era a rota mais rápida, e ela sabia que quanto mais ficasse ali, mais tempo daria para que, fosse lá o que fosse, voltasse a aparecer na tela. Ela engoliu seco, ajeitou o casaco térmico, puxou o capuz até a metade e respirou fundo para enfrentar o corredor. O ar ficou mais frio conforme avançava, tão frio que parecia que a temperatura caía de propósito, reagindo à sua presença. Seus passos ecoavam entre as pilhas de pallets, e a cada eco ela sentia que um segundo passo, mais leve e mais lento, tentava acompanhar o dela. Petra recusou-se a olhar para trás. Não agora. E então, quando alcançou a porta metálica do setor B, seu telefone vibrou no bolso. Uma mensagem sem remetente. Ei olhe enää ulospääsyä. Não há mais saída. Petra parou. O cabelo de sua nuca se arrepiou. E, pela primeira vez desde que começara naquele emprego, ela sentiu genuinamente que Turun Yö não estava apenas observando. Estava se aproximando. Petra seisoi hetken täysin liikumatta, kuin koko Turun yö olisi pidättänyt hengitystään juuri hänen ympärillä. Puhelimen näyttö hohti kylmän sinisenä pimeän käytävän keskellä, ja sen viesti tuntui painuvan suoraan hänen luihinsa. Ei ole enää ulos pääsy. Sormet tärisivät, kun hän työnsi puhelimen takaisin taskuunsa, mutta tärinä ei johtunut kylmästä. Jotain muuta liikkui varaston sisällä, jotain, mikä ei kuulunut työntekijöiden arkeen, eikä mihinkään, mitä ohjekirjat osasivat selittää. Hän pakotti itsensä jatkamaan eteenpäin. Vanhan sektorin metallinen ovi vingahti matalasti, aivan kuin se olisi varoittanut häntä. Käytävä sen takana oli hämärä, valaistu vain muutamalla vanhalla loisteputkella, jotka välkkyivät kuin sammumisen partaalla olevat tähdet. Lattialla näkyi vanhojen kalusteiden jälkiä, pyörien uria, repeytynyt pahvilaatikko, pölykerroksia, joita kukaan ei ollut siivonnut kuukausiin. Tämä osa varastoa oli kuin unohtunut menneisyyden kuilu, eikä kukaan enää halunnut kulkea sen läpi, paitsi Petra, koska hänellä ei ollut valinnanvaraa. Mutta jo ennen kuin hän ehti puoleen väliin, hän kuuli sen. Askeleet. Ne eivät olleet hänen omiaan. Ne olivat raskaampia, hitaampia, kuin joku tarkoituksella ei yrittäisi piiloutua. Askeleet lähestyivät hänen takaa, sykkien samaan tahtiin hänen sydämensä kanssa. Petra puristi hampaansa yhteen ja kääntyi nopeasti, mutta käytävä oli tyhjä. Ainoastaan loisteputkien värisevä valo vastasi katseeseen, heittäen kulmikkaita varjoja lattia. Silloin vasemman puolen varastokopista kuului kolahdus. Kevyt, mutta terävä, kuin jokin olisi pudonnut polven korkeudelta. Petra veti sisään terävän hengityksen. Hän ei halunnut mennä katsomaan, mutta ääni toistui, tällä kertaa hieman syvempi
kuin jotakuta olisi työnnetty hyllyä vasten. Hän vilkaisi uudelleen taakse. Ei ketään. Mutta hänen sisällään kasvoi varmuus, että se ei ollut totta. Kun hän viimein pääsi sektorin B läpi ja avasi oven kohti pääkäytävää, lämpimämpi ilma iski vastaan. Tämä oli varaston uudempi osa, jossa automaattivalot syttyivät sensorien havaitessa liikettä. Valkoiset valot humisivat ylihygieenisesti, valaisivat pitkiä käytäviä, joiden lattia kiilsi huollon jäljiltä. Mutta vaikka uuden sektorin pitäisi antaa turvallinen tunne, Petra ei voinut ravistaa tunnetta siitä, että hän oli tuonut jonkin mukanaan. Lari istui vartijan kopissa, pieni lämmitin hurisemassa hänen jaloissaan. Hän käänsi katseensa ja hänen kasvoilleen nousi sekunniksi helpottunut ilme ennen kuin se muuttui huoleksi. Petra, näytät siltä kuin olisit nähnyt. En tiedä mitä, mutta pahaa. Petra ei edes istuutunut. Lari, joku lähettelee viestejä järjestelmän kautta ja nyt myös puhelimeeni. Ei numeron jälkiä, ei mitään. Ja kuulin askelia sektorissa B. En ollut yksin. Lari vaihtoi painoa jaloillaan. Kasvoihin ilmaantui varjo. Se on alkanut taas. Petra jähmettyi. Mitä tarkoitat taas? Vartija sulki oven varovaisesti perässään, kuin peläten, että joku voisi kuunnella käytävällä. En ollut rehellinen silloin, kun sanoit, että joku sotkee järjestelmää. Hänen äänensä madaltui. Meillä on ollut katoamisia. Ei virallisia. Ei sellaisia, joista johto puhuisi. Mutta yövuoroissa ihmiset saivat viestejä ennen kuin he katosivat. Petra tunsi selkänsä jäykistyvän. Ja sinä tiesit, etkä sanonut mitään. Lari puri poskensa sisäpintaa selvästi häpeissään. Pelotti. Minä kuulin asioita itsekin. Viime vuonna, kun järjestelmä kirjoitti omia lauseitaan. Kun varaston valot vilkkuivat ilman sähkövikaa. Sanoin siis itselleni, että oli vain sattumaa. Että olin väsynyt. Että työntekijät, jotka lähtivät, olivat vain kyllästyneet. Petra astui askeleen lähemmäs. Ääni värisi pidätetystä raivosta. Mutta nyt se koskee minua. Minä tiedän. Lari katsoi lattiaan. Siksi sinun on mentävä. Nyt. Ennen kuin... Mutta hän ei ehtinyt lopettaa. Varaston kaiuttimista, jotka olivat olleet hiljaa kuukausia, kajahti säröinen, syvä ääni. Ei ihmisen ääni, vaan jotain, joka yritti matkia sellaista. Petra Korhonen, pysy paikallasi. Kaiuttimet räsähtivät, valot välähtivät ja pitkin käytävää alkoi kuulua useita jalkoja. Useita, ei vain yksiä. Lari nosti katseensa, silmät laajennein. He ovat täällä. Petra, meillä on vain yksi reitti ulos. Petra käännähti ja heidän ympärilleen alkoi laskeutua uudenlainen hiljaisu. Se hiljainen, joka edeltää myrskyä tai metsästystä. Larin sanat jäivät kaikumaan Petraa ympäröivään kylmään ilmaan, kun varaston metalliset käytävät alkoivat täyttyä raskaista askelista. Ne eivät olleet kiireisiä tai säikähtäneitä, ne olivat määrätietoisia kuin ihmiset, jotka eivät pelänneet mitään enää. Eivät edes sitä, mitä heistä oli tullut. Petra tunsi sisällään jotain, joka oli paljon syvempää kuin paniikki. Sen jäätävän tunteen, että hän oli hetken päässä valinnasta, joka muuttaisi kaiken, myös sen, mitä hän oli kuvitellut itsestään. Petra, tule. Lari kuiskasi terävästi, tarttuen hänen käteensä ja vetäen hänet kohti varaston energiasalia. Sen ovi oli vanha, vahvistettu, ja tiesi, että se kestäisi ainakin hetken, jos joku yrittäisi murtaa sen väkivaltaisesti. Juuri sitä hetkeä he tarvitsivat aikaa. Ei paljon, mutta tarpeeksi. He juoksivat pitkin pitkää käytävää, joka oli valaistu vain välkkyvin valoputki. Joka välähdyksessä Petraa seurasi pelottava ajatus. Entä jos valot eivät syttyisikään uudelleen? Entä jos pimeys päättäisi sulkea heidät sisään, niellä heidät, eikä mikään ovi enää olisi tarpeeksi vahva? Energiahuoneen ovi oli raskas, ja Lari työnsi sen kiinni heidän takanaan,
lukiten kahvasta ja varmistusvivusta. He seisoivat hetken hiljaa, se hiljaisuus, joka syntyy vain paikassa, jossa pitäisi kuulua huminaa, mutta jossa jokin oli mennyt syvällä tasolla pieleen. Minä en ymmärrä, Petra kuiskasi. Miksi he tekevät tätä? Miksi yövuorolaiset katoavat? Mitä hyötyä heistä on? Lari ravisti päätään. He eivät ole työnantajan väkeä. En tiedä, keitä he ovat, mutta he ovat olleet täällä ennen kuin minä aloitin. He eivät ole tavallisia työntekijöitä. Heistä sanotaan, hän nielaisi, että he asuvat varastossa. Petra tunsi ihon nousevan kanan lihalle. Mitä tarkoitat asuvat? Että he eivät poistu. Eivät vuosikausiin. He valitsevat yhden työntekijän kerrallaan. Lari katsoi häntä tummilla, väsyneillä silmillä. Ja tällä kertaa se olet sinä. Hetkessä, kuin vastauksena hänen pelolleen, kaiuttimista kuului syvä, suriseva ääni ja sitten, Petra, avaa ovi. Ääni oli vääristynyt, mutta siinä oli jotain ihmisestä, kuin joku yrittäisi puhua suun kautta, joka ei ollut tottunut siihen enää. Lari perääntyi, sydän hakaten niin kovaa, että Petra kuuli sen yli sähkökaappien hiljaisen hurinan. Ovi tärähti. Joku tai jokin löi sitä ulkopuolelta. Sinun pitää mennä portti itään, Lari sanoi nopeasti. Se on ainut uloskäynti, jota he eivät aina valvo. Jos aktivoit ulkohälytyksen, vartijat satamassa tulevat. Poliisi tulee. Se on ainoa tapa. Toinen, kovempi isku oveen. Petra tunsi, että hänellä ei ollut enää valinnanvaraa. Jokin alkoi jyskyttää metallia vasten, rytmikkäästi, voimalla, joka ylitti ihmisen. Hän näki seinävalon värähtävän ja pieniä pölyhiukkasia putoavan katosta. Lari avasi sivupaneelin, jossa oli vanha katkaisija. Kun avaan tämän, sähköt katkeavat hetkeksi. Se antaa sinulle sekunnit, joita tarvitset. Mutta Petra, he tulevat sisään heti sen jälkeen. Entä sinä? Petra kysyi, ääni murtuen. Minun on pidäteltävä heitä. Muuten he juoksevat sinut kiinni. Lari pakotti hymyn, joka ei yltänyt silmiin. Olen ollut pelkuri liian kauan. En aio olla sitä enää. Ovi taipui sisäänpäin. Petra saattoi nähdä metallin vääntyvän, kuin joku olisi puristanut sitä paljain käsin. Valmis? Lari kysyi. Petra nyökkäsi hitaasti, vaikka koko kehonsa huusi ei. Lari veti vivun alas. Valot räjähtivät pimeyteen. Metallinen krahahdus täytti käytävän. Ja Petra juoksi. Juoksi, kuin elämä olisi riippunut jokaisesta askeleesta, jokaisesta henkäyksestä. Juoksi pimeän varaston halki, ohi varastorivien, jotka kohosivat hänen molemmin puolin kuin mustat kuusimetsät Lapissa. Joka suunnasta kuului ääniä, juoksuaskelia, hengitystä, jotain, jota hän ei halunnut nimetä. Kun ensimmäinen hätävalo syttyi, punainen ja heikko, Petra näki itäportin. Se oli lähempänä kuin hän oli uskaltanut toivoa. Hän painoi hälytyspaneelin nappia ja ulkona alkoi ulvoa sireeni, sellainen, joka läpäisi Turun sataman kylmän ilman. Hetken ajan koko varasto tuntui pysähtyvän, ja sitten huutoja. Askeleet hänen takanaan katosivat sekunneiksi, kuin sireenin ääni olisi rikkonut sen otteen, joka oli pitänyt varastoa suljettuna vuosia. Kun poliisin valot viimein pyyhkäisivät varaston seinille, Petra kompuroi ulos portista, hengitys höyryten, sydän hakaten, niin lujaa, että se tuntui täyttävän koko kaupungin. Takanaan hän kuuli vielä yhden, lopullisen metallin kiljahduksen, ja sitten kaiken peitti viranomaisten äänekäs, lohdullinen järjestelmällisyys. Siitä yöstä lähtien Petra ei palannut varastoon. Hän sai päivävuoron, sai turvallisuuden, mutta Turun sataman lähellä kulkeva tuuli kantoi toisinaan matalaa huminaa, aivan kuin joku olisi yhä kävellyt varaston sisällä, etsimässä seuraavaa, joka oli jäänyt väärään vuoroon. Mutta Petra tiesi yhden asian. Hän ei ollut enää yksi heistä. Hän pääsi ulos. Helsingin marraskuinen yö oli sellainen,
joka sai jopa katuvalot näyttämään väsyneiltä. Sumu nousi meren suunnalta ja levisi kuin harmaa peitto yli Hakaniemen, Kalasataman ja Laajasalon siltojen. Mikko Saarinen, yövuorojen kuljettaja jo yli 10 vuoden ajan, tunsi jokaisen kadunkulman paremmin kuin oman keittiönsä. Mutta viime viikkoina hänen rutiininsa oli alkanut murentua tavalla, jota hän ei pystynyt selittämään ilman, että selkäpiitä pitkin kulki kylmä aalto. Outoja tilauksia ilmestyi sovellukseen aina 3 ja 4 välillä aamuyöstä. Nimet kuulostivat vääristetyiltä, kuin joku olisi yrittänyt keksiä suomalaisia nimiä ilman, että oikeasti tiesi, miten niitä muodostetaan. Mato, Jarelli, Linukka, nimiä, joita ei todellisuudessa ollut missään rekisterissä. Jokaisessa tilauksessa määränpää oli sama. Kaupungin itälaidalla hylätty varastoalue, jonka ohi edes taksit harvoin ajoivat. Kuljettajat tiesivät, ettei siellä potkittu lunta turhaan. Ne, jotka olivat menneet, eivät puhuneet siitä, tai jos puhuivat, heidän äänensä oli tyhjä ja tärisevä. Mikko oli raportoinut asiasta yritykselle. Vastaus oli lyhyt ja kylmä kuin tammikuun aamu. Aja normaalisti, ei poikkeuksia. Se oli tapa sanoa, että ongelma ei ollut yrityksen, vaan hänen. Se oli myös tapa sysätä vastuu yksittäisen kuljettajan harteille. Sellainen suomalainen hiljaisen suorittamisen kulttuuri, jossa valitetaan vain keittiön pöydän ääressä, ei pomoille. Mutta Mikon sisällä jokin liikahti. Hän tunsi, että näiden öisten tilausten taustalla oli enemmän kuin pelkkää huliganismia tai huonoja vitsejä. Jotain väänsi näkymättömiä ruuveja hänen ympärillään. Hän huomasi tarkkailevansa peilejä useammin kuin olisi normaalia, aivan kuin odottaisi näkevänsä jonkun istuvan takapenkillä, ilman että ovi olisi koskaan avautunut. Eräänä tauolla, rautatientorin laidalla, lumisohjoa potkiva tuuli raapi poskia kuin ohut veitsi. Emmi, hänen entinen kumppaninsa ja yhä paras ystävänsä, ilmestyi hänen viereensä kupillinen kuumaa kahvia kädessään. Hän työskenteli myös yövuoroissa, vartijana sisääntulokeskuksessa Malmilla, ja tiesi liiankin hyvin, mitä ihmiset piilottivat itseltään ja toisiltaan öisin. Mikko, sinä näytät siltä, kuin olisit ajanut läpi helvetin ja takaisin. Emmi sanoi hiljaa asettuen hänen viereensä penkille. Mikko huokai. Nämä tilaukset, ne eivät ole sattumaa. Ihmiset katoavat. Eivät vain asiakkaat, vaan kuljettajatkin. Emmin ilme jännittyi tavalla, joka paljasti, ettei asia tullut hänelle yllätyksenä. Hän puristi kahvikuppia, kuin yrittäisi lämmittää itseään jostakin syvemmästä kylmyydestä. Ystäväni Riina, hän katosi 2 viikkoa sitten. Viimeinen GPS-signaali tuli juuri sieltä alueelta. Mikko nousi hitaasti seisomaan, tuuli tarttui hänen takkiinsa ja riuhtaisi sitä kuin yrittäen pitää hänet paikallaan. Minusta tuntuu, että joku tarkkailee, tai joku odottaa. Emmi tarttui hänen käteensä. Peukalo hipaisi hänen kämmentään tavalla, joka toi mieleen heidän yhdessä eletyt talvet Oulun kylässä, pitkät hiljaiset bussimatkat töihin ja takaisin, 2 ihmisen välisen rauhan. Lupaa, että et mene sinne yksin. Se paikka on väärän tuntuinen. Mikko katsoi häntä pitkään. Ympärillä ohikulkijoiden askeleet narisivat pakkaslumessa kuin vanhan talon lattialaudat. Hän tiesi, ettei voisi luvata sitä. Ei, jos hän halusi ymmärtää, mikä oli varjoissa odottanut häntä jo liian monta yötä. Helsingin yö oli syvimmillään, kun Mikko ohjasi autonsa kohti itäistä teollisuusaluetta, joka tunnettiin paikallisten keskuudessa nimellä Varjolouhos. Kaupunki ei ollut virallisesti käyttänyt nimeä missään kartoissa, mutta jokainen vanhempi taksikuski, jokainen alueella vartioinut turvallisuustyöntekijä, jokainen, joka oli liikkunut siellä talviyön hiljaisimmissa kohdissa, tiesi, mitä sillä tarkoitettiin. Se oli hiljaisuuden vyöhyke, jossa lumi peitti jäljet, mutta ei koskaan totuutta. Siellä ei kuulunut lintujen ääniä edes keväällä.
eikä tuuli tuntunut koskettavan ihon pintaa niin kuin muualla kaupungissa. Ikään kuin jokin varjopuoli olisi pidellyt ilmaa paikallaan. Tilaus ilmestyi puhelimen ruudulle kuin itsestään. Anonymisoitu, outo nimi, määränpää sama. Se ei ollut ensimmäinen kerta, mutta tänä yönä Mikko ei harkinnut perumista. Jokin painoi häntä eteenpäin, ehkä Riinan katoaminen, ehkä Emmin silmissä näkynyt pelko, tai ehkä se sisäinen tunne, joka oli kasvanut päiviä, kuin hiljainen kuiskaus niskaa. Jos et mene, joku muu menee. Hän tarkisti peräpeilin. Emmi seurasi yhä hänen takanaan, kaukana, mutta näkyvissä. Hän tiesi, ettei voisi estää Mikkoa, mutta voisi ainakin olla lähellä. Lumihiutaleet laskeutuivat tuulilasin pintaan hitaina ja raskaina, muodostaen paksua, harmaata kerrosta, joka sai kaupungin näyttämään vanhalta filmikameran otokselta. Helsinki ei ollut koskaan tuntunut näin vieraalta. Kun Mikko lähestyi määränpäätä, katuvalot harvenivat. Lopulta ne katosivat kokonaan. Autoa valaisi vain oma ajovalo, joka tuntui nielevän pimeyden sen sijaan, että olisi murtautunut sen läpi. Varastorakennukset nousivat esiin sumun keskeltä kuin mustat kivimöhkäleet, joilla ei ollut nimeä eikä historiaa. Ne seisoivat paikoillaan niin kauan hylättyinä, että graffitit olivat haalistuneet harmaiksi viiruiksi aaltopellin pinnalle. Siellä ne olivat. 3 miestä. He seisoivat täsmälleen samalla paikalla, jossa Riinan puhelin oli viimeisen kerran paikannettu. Kukaan heistä ei puhunut. He katsoivat autoa tavalla, joka ei tuntunut ihmismäiseltä, ei uhkaavasti, ei vihamielisesti. Pikemminkin arvioiden, kuin he olisivat tutkineet saalista, joka oli vapaaehtoisesti kävellyt heidän verkkoonsa. Mikon hengitys tiivistyi huuruksi. Hän pysäytti auton. Oikea käsi puristi rattia lujempaa kuin oli tarkoitus. Yksi miehistä, keskimmäinen, astui askeleen lähemmäs. Kasvot olivat kalpeat, mutta ei talven takia. Silmät, ne eivät katsoneet Mikkoa. Ne mittailivat pimeyttä hänen takanaan, kuin odottaisivat jotakin nousevan esiin varjoista. Mies avasi takaoven ja istuutui. Ovi sulkeutui pehmeästi, aivan liian hiljaa ottaen huomioon sen painon. Autoon levisi tunkkainen tuoksu. Kostea, vanha, kuin kellarista, jossa ei ollut käyty vuosikymmeniin. Kuljettaja, oletko valmis? Ääni oli matala, käheä, ja siinä oli oudon vanhanaikainen sävy, kuin mies olisi oppinut puhumaan aikakaudella, jota nykyinen Helsinki ei enää muista. Mikko ei kääntänyt päätään. Hän tuijotti tuulilasin läpi sumuun, joka näytti pyörivän itsestään kuin elävänä. Valmis mihin? Hymy levisi miehen kasvoille. Ei leveä, ei iloinen, vaan sellainen, joka syntyi silloin, kun joku tiesi jotakin, mitä toinen ei voisi millään ennustaa. Siihen, ettet palaa enää takaisin. Silloin Mikko näki sen. Pienen, metallinkiiltoisen välähdyksen miehen takin alta. Veitsi oli vanhanaikainen, leveäteräinen, ei mikään taskupuukko. Enemmänkin rituaalinen. Sellainen, jonka terään oli kaiverrettu symboleja, jotka eivät kuuluneet tähän vuosisataan. Refleksi iski ennen kuin ajatukset ehtivät mukaan. Mikko painoi kaasun pohjaan. Auto nytkähti eteenpäin ja iskeytyi kovalla voimalla puupinoon varaston seinustalla. Törmäys sinkosi miehen takaikkunaan päin. Mikko tunsi takalasien värähdyksen kuin auton sydämeen olisi osunut isku. Mikko, Emmin ääni. Hän oli nähnyt kaiken. Lumi pöllysi, renkaat kirskuivat ja kuoleman hiljaisuus repesi auki. Lumi ratisi terävästi Emmin juostessa Mikon auton luo. Hänen hengityksensä höyry nousi ilmaan paksuna, valkeana pilvenä, joka sekoittui teollisuusalueen sumuun. Jokin hänen sisällään tiesi, jo ennen kuin hän edes näki auton etuosan murskaantuneen puupinoa vasten, että he eivät olleet enää tekemisissä pelkkien rikollisten kanssa. Täällä kylmyys tuntui erilaiselta, ei pelkästään fyysisen sään, vaan jonkin paljon vanhemman,
varjoihin juurtuneen vuoksi. Mikko riuhtaisi itsensä ulos kuljettajan puolelta, olkapää vääntyneenä ja poskeen revennyt viilto helmeili verestä. Takapenkillä ollut mies liikkui vielä, mutta oudosti, ikään kuin hänen raajansa olisivat etsimässä oikeaa paikkaa mihin kiinnitty. Mikko ja Emmi eivät jääneet katsomaan. He juoksivat eteenpäin, mutta vain muutaman metrin verran, ennen kuin he tajusivat, että kaksi muuta miestä eivät olleet enää siellä, missä heidän olisi pitänyt olla. He olivat siirtyneet, ei kävelleet, vaan siirtyneet kuin jokin olisi liuuttanut heidät varjoista toisiin varjoihin. Silloin ensimmäinen mies hyökkäsi. Emmi nosti maasta löytämänsä metallisen levyn, ehkä vanhan kaivon kannen palan, ja iski sillä suoraan hyökkääjän rintaa vasten. Mies horjahti, ei kivusta vaan yllättyneenä. Hän ei odottanut vastarintaa, ei tällaista. Mikko tarttui lumipenkan vierestä pudonneeseen taskulamppuun. Sen runko murtunut, mutta tarpeeksi kova. Hän huitaisi sillä toista miestä ohimoon, ja kova rasahtava ääni rikkoi yön hiljaisuutta. Kolmas mies, se joka oli ollut autossa, nousi lumesta hitaasti. Liian hitaasti ollakseen tavallinen ihminen. Liian hitaasti siten, että jokainen liike näytti vääristyneeltä kuin filmirullan juostessa väärällä nopeudella. Hänen silmänsä kiilsivät, mustat ja syvät kuin avautuva railo jäämerellä. Te ette olisi saaneet tulla tänne. Ääni ei täsmännyt hänen huultensa liikkeeseen. Se tuli syvemmältä. Ehkä maasta. Ehkä rakenteista heidän ympärillään. Mikko nousi varpaillaan askeleen Emmin eteen. Ei suojellakseen häntä, vaan suojellakseen jotain, jonka hän tunsi liikkuvan heidän välillään. Se suhde, joka oli kerran ollut täynnä lämpöä ja joka nyt, vuosien tauon jälkeen, heräsi uudelleen pelon keskellä. Hän tiesi, ettei selviäisi ilman häntä. Emmi tiesi saman. Tuulen puuska pyörähti varastojen välissä, nostaen lunta ilmaan kuin valkean savuverhon. Ja siinä verhossa he kuulivat sireenien ensimmäiset kaikuet. Ne eivät olleet lähellä, mutta tarpeeksi lähellä muistuttamaan, että ulkomaailma ei ollut kokonaan kadonnut. 3 miestä, tai mitä he nyt olivat, kääntyivät yhtä aikaa. Ei juosten, vaan kuin joku olisi vetänyt narusta. He vetäytyivät varjoihin, jättäen lumeen jälkiä, jotka eivät olleet ihmisjalasta. Syviä, epäsymmetrisiä, liian pitkiä. Kun poliisin valot viimein valaisivat alueen, Mikko ja Emmi seisoivat yhdessä hengittäen raskaasti. Heidän välinen hiljaisuus ei ollut tyhjää, vaan täynnä kiitollisuutta, pelkoa, helpotusta ja jotakin, joka ei ollut kadonnut heidän eronsa myötä. Kun heidät ohjattiin ambulanssiin, heidän kätensä kohtasivat vielä kerran. Varovasti, mutta varmasti. Tutkinta alkoi heti. Se paljasti rikollisverkoston, joka oli käyttänyt teollisuusaluetta peittelemään katoamisia. Mutta raportit eivät maininneet 3 näennäistä miestä, joiden liikkeet eivät olleet luonnollisia. Sitä ei kirjattu. Ei voinutkaan kirjata. Poliisi ei kirjaa asioita, jotka rikkovat todellisuuden rakenteita. Mikko toipui viikkojen aikana. Emmi vieraili usein. Hiljaisissa hetkissä, jolloin Helsingin kadut olivat lumiset ja pehmeät, he kävelivät yhdessä Kallion kahviloihin ja takaisin. Mikko luopui yövuoroista. Hän tiesi, ettei voisi enää ajaa pimeyden läpi ilman, että näkisi 3 miehen hahmot sumussa. Ja Emmi, hän oli se voima, joka veti Mikon takaisin päivän valoon. Yhdessä he löysivät tien, jota he eivät olleet osanneet etsiä uudelleen. Lumiset jäljet teollisuusalueella peittyivät lopulta uuden lumen alle, mutta totuus jäi maahan, jonne aurinko ei kunnolla paistanut. Tampereen hiljaisissa yölämpötiloissa, kun Näsijärven tumma pinta heijasti vain satunnaisia kaupunginvalojen viiruja, Ilkka Korpela työnsi sairaalajätteen metallista kuljetusvaunuaan pitkin Taisin takakäytäviä. 38-vuotiaana hän oli tottunut yövuorojen yksinäisyyteen.
siihen tapaan, jolla ilma tuntui hieman kylmemmältä kuin päivisin, ja siihen rasahdukseen, jonka kumisaappaat tekivät sairaalan betonilattiaa vasten. Työ oli raskasta, hajut olivat karkeita, eikä kukaan puhunut liikaa, mutta juuri sellaisessa ympäristössä Ilkka viihtyi. Hän oli mies, joka kuunteli maailmaa enemmän kuin puhui. Mutta viime viikkoina Tampereen rauhallinen yö tuntui muuttuneen. Ilkka oli huomannut asioita, joita muut eivät huomanneet, tai joiden he eivät halunneet huomata. Sairaaloissa dokumentit eivät vain katoa. Silti sisäisiä papereita oli alkanut hävitä, ja huhut kulkivat työntekijöiden kahvihuoneissa kuin kolea tuuli Pyynikin metsikössä. Joku vei mukanaan muutakin kuin jätettä. Näytteitä, prontuureja, arkaluonteisia tietoja, sellaisia, joista kukaan ei puhunut ääneen, sillä suomalaisessa työyhteisössä pelattiin hiljaisilla säännöillä. Älä kysele liikaa, älä sekaannu asioihin, jotka eivät sinulle kuulu. Ilkka kuitenkin huomasi liikaa. Hän oli tottunut järjestykseen. Oikeat allekirjoitukset oikeilla vuoroväleillä, oikeat aikaleimat, oikea määrä laatikoita. Kun jokin poikkesi, hänen sisäinen hälytyksensä havahtui. Ja viime öinä hän oli alkanut kuulla ääniä sieltä, minne kukaan ei väittänyt menevän. Painavia askeleita, nopeita oven napsahduksia, kuin joku olisi sulkenut ne juuri, kun Ilkka kääntyi kulman taakse. Eräänä yönä hän kulki kohti lastauslaituria ja huomasi, että ohjauspaneelin pintaan oli kirjoitettu kuulakärkikynällä viesti, sellainen viesti, joka näytti kiireessä raapustetulta, mutta joka tuntui silti liian harkitulta. Et sinun pitäisi nähdä tätä. Suomeksi, suoraan hänelle. Ja siinä oli jotain niin epäsuomalaista, että se sai kylmän väreen kulkemaan hänen selkäpiitään pitkin. Suomalaiset eivät kirjoittaneet uhkauksia seinille. He eivät edes sanoneet suoraan, jos jokin vaivasi. Mutta tämä oli henkilökohtaista. Ilkka jäi pitkäksi hetkeksi katsomaan tekstiä, kuin se olisi ollut jotakin, mikä voisi muuttua, jos hän räpäyttäisi silmiään. Yövuoron hiljaisuus tuntui äkkiä raskaalta, aivan kuin ilma olisi ollut sakeampaa. Laiturin metalliseinät heijastivat jokaisen pienenkin äänen, ja jossain kauempana kuului kaikuva kolaus, jota hän ei osannut sijoittaa mihinkään. Kun hän jatkoi kierrostaan, hän alkoi huomata muitakin outouksia. Laatikkoja oli siirretty eri paikkoihin, vaikka hän tiesi tarkalleen, mihin ne oli jättänyt. Käytävien turvakameroissa oli sekunnin mittaisia mustia aukkoja. Kirjauksissa näkyi samoja nimiä, liian usein. Ja aina öisin, aina silloin kun tietty lääkäri, ylilääkäri Jari Lanne, sattui olemaan vuorossa. Tampereen talvi painoi päälle, ilma tuntui paksulta ja kylmältä, ja sairaalan kellarikerroksen pitkissä käytävissä kaikui enää pelkkä pimeys. Ilkka huomasi ajattelevansa asioita, joita hän ei koskaan ennen ollut ajatellut työvuorossa. Että jokin täällä liikkui yöaikaan, jokin, mitä ei oltu tarkoitettu kenenkään näkevän, ja että joku oli nyt tietoinen siitä, että hän oli alkanut nähdä liikaa. Jokin puristui tiukaksi solmuksi hänen sisällään. Pelko, aito, syvä, suomalainen pelko, sellainen, joka ei näy ulospäin, mutta joka pureutuu luihin. Ja ensimmäistä kertaa vuosikausiin Ilkka Korpela mietti, että olisi pitänyt vain olla hiljaa. Kun aamu ei vielä ollut ehtinyt kirkastaa Särkänniemen suuntaa ja Tampereen keskustan valot väreilivät harmaassa sumussa, Ilkka istui taukotilan puupenkillä ja tunsi, kuinka koneellinen ilmanvaihto puhalteli kuivaa ilmaa hänen niskaansa. Hän ei ollut nukkunut vuoroa edeltävänä päivänä kunnolla. Mieli jäi pyörimään siihen viestiin, siihen oudon uhkaavaan sävyyn, joka ei sopinut suomalaiseen tapaan puhua asioista, ei paperilla eikä kasvotusten. Hänen ajatuksensa olivat raskaat kuin Näsijärven jää marraskuun lopulla, eikä mikään lämmin kahvi tuntunut sulattavan sisäistä jäätä. Hän huomasi Venlan, laboratorioteknikon, astuvan sisään hiljaa kuten aina.
Venlassa oli jotakin syvästi tamperelaista. Vaaleat hiukset nutturalla, harmaa villapaita, rauhallinen olemus, joka ei koskaan paljastanut liikaa. Ilkka arvosti häntä, koska hänkin oli sellainen, joka katsoi ja kuunteli enemmän kuin puhui. Silti tänä yönä Venla näytti jotenkin erilaiselta, levottomammalta, ikään kuin jokin painaisi hänen hartioitaan. Venla, voinko puhua sinulle hetken? Ilkka kysyi, äänensävy pehmeänä, mutta täsmällisenä. Venla nyökkäsi, laski paperinivaskan pöydälle ja katsoi häntä suoraan silmiin. Mikä sinulla on mielessä? Ilkka kertoi lyhyesti, mutta riittävän tarkasti. Katoavat dokumentit, omituiset äänenpainot kellarissa, yövuorojen mustat aukot ja se kirjoitettu viesti, joka ei jättänyt tulkinnan varaa. Venlan kädet pysähtyivät ilmaan, kuin jokin olisi iskenyt häneen sisältäpäin. Ilkka, minun pitää kertoa sinulle jotakin, hän sanoi hitaasti, painottaen jokaista sanaa, sillä suomalainen kertoo tällaiset asiat vain, kun on pakko. Minun veljeni, Aarne, hän työskenteli ennen sinua tässä samassa keräysvuorossa, ja hän katosi. Yhtenä yönä, ilman jälkiä. Ilkan niska jäykistyi. Miksi et kertonut aiemmin? Venla hengitti sisään painokkaasti, kuin keräten rohkeutta sellaiseen avoimuuteen, joka suomalaiselle on harvinaista. Koska pelkäsin. Koska se, mitä Aarne kertoi ennen katoamistaan, kuulosti siltä, että joku seurasi häntä. Täällä. Yöllä. Hän sanoi nähneensä ihmiset liikkuvan kellarissa, vaikka virallisesti siellä ei pitänyt olla ketään. Ilkka ei tiennyt, kumpi oli pahempaa. Se, että hänen epäilyksensä alkoivat osoittautua oikeiksi, vai se, kuinka rauhallisesti Venla kertoi tästä, kuin hän olisi kantanut pelkoa sisällään jo kuukausia. Venla, kuka täällä voisi tehdä tällaista? Venla vilkaisi varovasti ovelle, laski ääntään ja vastasi. Aarne mainitsi yhden nimen, yhden ainoan juuri ennen kuin hänen viestinsä lakkasivat. Ylilääkäri Jari Lanne. Ilkan sydän löi kaksinkertaisen iskun. Se nimi oli ilmestynyt asiakirjoihin liian usein. Hän oli jo nähnyt sen paperien marginaaleissa, poikkeavissa allekirjoituksissa, ja se oli aina liittynyt poissa oleviin dokumentteihin. Onko hän puhunut sinulle suoraan? Ilkka kysyi. Venla värähti. Hän kysyi minulta Aarnesta. Vain kerran, mutta tavalla, jota en osaa selittää. Suomalaisethan välttelevät suoria kysymyksiä, mutta hän katsoi minua kuin hän tietäisi jotakin, mitä minä en. Hiljaisuus laskeutui taukotilaan, raskas ja paksu, kuten pakkassumu Eteläpuiston yllä. Ilkka tiesi, että tässä oli jotakin enemmän kuin pelkkää väärinkäytöstä. Tämä liittyi ihmisiin. Niihin, joiden olisi pitänyt olla turvassa. He alkoivat käydä läpi yksityiskohtia yhdessä. Kirjauksia, joissa oli omituisia aikahyppäyksiä. Päivämääriä, jotka eivät sopineet potilassiirtojen kanssa yhteen. Ja aina sama nimi, sama varjo, Jari Lanne. Venla nojasi pöytään ja sanoi hiljaa, melkein kuulumattomasti. Jos tämä on totta, Ilkka, Aarne ei ole ensimmäinen, eikä viimeinen. Ja silloin Ilkan sisällä syttyi jotakin. Ei enää pelkkä pelko, vaan tarve tietää. Tarve repiä pintakerros irti asiasta, jota Tampereen yö oli liian pitkään pitänyt varjoissa. Hän tiesi, että seuraavan yön kierros ei olisi tavallinen. Hän aikoi mennä kellariin, sinne minne kukaan ei väitetysti mennyt. Ja hän tiesi, ettei ehkä tulisi takaisin samanlaisena. Tampereen yö tuntui tavallista hiljaisemmalta, kun Ilkka laskeutui täysin vanhaan kellarikerrokseen. Ulkona Lake Effect, lumisade, kulki pitkin Pyynikin harjua ja laskeutui raskaana sairaala-alueelle, peittäen kaiken äänettömään valkeaan. Mutta kellarin ilma oli toisenlaista. Seudun vanhojen rakennusten kosteus, putkista tihkuva lämpö ja jonkin määrittelemättömän outo, metalliakin synkempi tuoksu hiipi käytävien läpi. Sellainen haju, joka ei kuulunut paikkaan, mutta jota täällä ei ollut kukaan halunnut huomata.
Ilkka kulki varoen. Hänen otsalampunsa piirsi seinään pitkiä, hauraita varjoja, jotka näyttivät venyvän ja pakenevan kuin elävät. Kävellessään hän tunsi vatsassaan sen saman syvän, jäisen tunteen, jota suomalaiset harvoin myöntävät ääneen, sisällä hiipivän aavistuksen siitä, että jokin on peruuttamattomasti pielessä. Kellarin pääkäytävä oli virallisesti poistettu käytöstä, mutta silti valot toimivat. Pakkasilma ei ollut päässyt tänne, mutta jokin silti sai Ilkan ihon kanavoitumaan. Hän kuuli askeleita, hiljaisia, tasaisia, sellaisia, jotka eivät paljastaneet painoa eivätkä kiirettä. Hän painautui metallisten jäteastioiden taakse ja sammutti otsalampun. Varjoista ilmestyi 3 hahmoa. Ylilääkäri Jari Lanne ja 2 hänen avustajaansa, molemmat kasvot naamioiden takana. He työnsivät peitettyä kuljetusvaunua, jonka alla olevat pyörät kitisivät hiljaa. Ilkka sai itsensä pysymään liikkumatta, vaikka jokainen vaistominuutti käski häntä pakenemaan. Viekää tämä huoneeseen 3, Jari sanoi matalalla äänellä. Hänen äänensävynsä oli viileä ja kliininen, aivan kuin hän olisi keskustellut ruokalistan vaihdosta, eikä jostain, mikä sai koko kellarin tuntumaan hengittävältä haudalta. Ja muistakaa, että tämä ei saa jäädä tänne kauaksi. Projektin aikataulu on tiukka. Sana projekti jäi kaikumaan Ilkan mieleen. Mielikuva oli väärä. Sairaala ei käyttänyt tuollaista kieltä potilastyön yhteydessä. Tämä oli jotakin muuta. Jotakin, joka ei kuulunut julkiselle puolelle eikä yksityisellekään. Hän antoi miesten kulkea ohi ja odotti, kunnes heidän askeleensa hävisivät. Sitten hän lähti seuraamaan vaunun jättämiä jälkiä. Ne johtivat oven taakse, joka oli jätetty auki vain sentin verran. Huone 3 haisi desinfiointiaineen ja veren sekoitukselta. Ennemmin sellaiselta, jonka vain pitkään salattu työ jätti jälkeensä. Kun Ilkka astui sisään, hän näki riveittäin laatikoita, joiden päällä oli potilaiden nimiä, mutta hän tunnisti useita niistä. Ne kuuluivat ihmisille, joiden oletettiin kuolleen luonnollisesti tai kadonneen. Hyllyillä oli näytepulloja ilman asianmukaisia koodeja, ja tietokone näytti auki tiedostoja, joissa oli muokattuja ruumiinavausraportteja. Kuvia, joissa näkyi mustelmia, palovammoja ja leikkausjälkiä, joita ei oltu koskaan raportoitu. Hän ehti selailla vain hetken, kun hän kuuli askelten pysähtyvän hänen taakse. Ovi sulkeutui hiljaa, mutta päättäväisesti. Tiesin, että uteliaisuus veisi sinut tänne, Ilkka. Jari sanoi, äänessään sävy, joka sopi miehelle, joka oli jo tottunut hallitsemaan tilanteita. Hän piteli bisturia kädessään yhtä kevyesti kuin lääkäri, joka allekirjoittaa paperin kiireet, samalla tavalla kuin Venlan veli. Hänkin luuli voivansa vain vilkaista. Ilkka nielaisi. Mitä sinä oikein teet? Hallinnoin. Korjaan. Valitsen, kenet maailma saa pitää ja kenet se unohtaa. Jarin äänessä oli vääränlaista varmuutta. Sairaala on täydellinen paikka, Ilkka. Täällä voidaan muuttaa tarinoita, poistaa ihmisiä, tehdä tiedosta kauppatavaraa. 2 avustajaa astui varjoista ja sulkivat poistumistien. Heidän askeleensa olivat yhtä tyhjiä ja tummia kuin itse kellari. Teet tästä turhan vaikea. Jari kuiskasi ja astui lähemmäs, terä välähtäen valossa. Et joudu tuntemaan kipua, jos vain. Mutta juuri silloin kuului ääni käytävästä. Juoksuaskeleita. Sitten Venla ilmestyi ovenraosta, kasvot kalpeina, mutta päättäväisinä, ekstintti kädessään. Päästä hänet irti. Kaikki tapahtui nopeasti. Venla löi yhdestä avustajasta ilmat pihalle metallin kolahduksella. Ilkka tarrasi toiseen ja työnsi tämän pöytää vasten niin, että tietokoneen näyttö särkyi sirpaleiksi. Jari kävi Ilkan kimppuun kuin ihminen, joka oli liian kauan unohtanut inhimillisyyden. Bisturi lähti kohti Ilkan kaulaa, mutta tämä tarttui Jarin ranteeseen ja kamppaili vastaan. Liha lihaa vasten, hikoilu ja pelko sekoittuen.
Kellarin ilma muuttui taistelun kiristämäksi. Lopulta Ilkka sai työnnettyä Jarin seinää vasten. Venla nappasi bisturin ja viskasi sen lattialle. Hälytys kajahti päälle, kun Ilkka painoi sisäisen turvanapin. Koko sairaala alkoi herätä. Kun vartijat saapuivat, Jari ja hänen avustajansa olivat maassa, tajuttomina tai lähes. Ilkka ja Venla seisoivat yhdessä, hengitys höyryten ilmanvaihdon kylmässä vedossa. Kaksi ihmistä, jotka eivät enää suostuneet sulkemaan silmiä.